No joo, se on Niko Holonen taas kuvaruudun toisella puolella. Tuli semmonen videoaihe mieleen, että lähdetään käymään salilla. Serkkupoika lähetti tuossa hetki sitten semmoisen WhatsAppissa videon, kun se huosi, että se voittaa meikäläiset sotilasesteraalla. Katotaan Henkka. Mä vähän epäilen, että et voit. Lähetään videolle. No joo, mä kävin salilla mahtini näyttämässä ja siinä yksi mahtaili. Otetaanhan proteiinit mukaan ja lähdetään mankeiviin spekuloimaan mun reiniä. Totta kai reeni on vettävä aina lämmittelyt. Mä laitoin pikkusen punneruksia lämmittelyyn ja muutamat maserapit, niin katsotaan kuinka kävi. Nyt kun alkulämmöt otettu, niin nyt sitten lähdetään tosi toimiin. Lähdetään tekemään leukoja lisäpainolla. Mulla idea tuli siitä, kun työpaikalla puhuttiin, että saan tehtyä leukoja lisäpainolla, niin pitihän se kokeilla, että menneekö. Niin alussa tehtiin 10 kilolla, sitten tein 20 kilolla. Ja nyt lähdetään katsomaan, kuinka kävi. Niin sen verran kevyen tuolla 10 kilolla ja 20 kilolla, niin pakko lisätä painoa. 25 ja 30 kilolla tehdään seuraavaksi. Se on voimaa, se on voimaa. Voimaa! Nyt ajattelin, kun leikit on leikittynä, niin ajattelin, että kokeillaan vaihtaa vähän tyyliä, kokeillaan vettää näin päin leukoja. Ekana tein 20, se tuntui aika kevyellä. Sitten ajattelin, että kokeillaan 40 kiloa, no se ei ollut enää kevyttä. Nyt serkkupoika miettii, että mikähän seuraava liike. Nyt itse asiassa tulee viimeisin liike kaikista. Eli penkkipunnerus. Itse asiassa, jos sulla on tarkkoja, niin sotilaspenkkipunnerus. Eli kuinka monta toistoa saan tehtyä omalla painolla penkkipunneruksessa. No niitä meni aika kiitettävästi. Seuraavalla videolla huomaatte, kuinka monta niitä meni. Kommentoikaa tähän alapuolelle, kuinka monta saitte laskettua. Meikäläinen taitaa olla ihan Suomen kärkitasoa sotilaspenkkipunneruksessa. En tiedä, onko. Taisi hupaattaa. Mutta jos saadaan tälle videolle 50 tykkäystä, niin meikäläinen tekee uuden salivideon, missä meikäläinen näyttää, kuinka paljon se rautaa liikkuu penkistä. Mutta lähdetään kahtumaan. Nyt kun on suoritukset katseltu, niin
Ei mitään. Se oli semmoinen reini tällä kertaa. Ja lähdetään kokeilemaan serkkupoika sitten tuossa sotilasesterattaa, että kumpi on kovempi. Minä reenna sinäkin. Ja hei, kiitos kaikille katsojille. Oli hauska tehdä taas teidän video. Ja varsinkin te saliaiheista, kun meikä tykkää käydä tuolla salilla, niin sit on aika helppo tehdä videoita. Mutta nyt lähdetään tekemään ruokaa. Kyllä se tilaajat on silleen, että mun pakko myöntää, että mä aika noviisi vielä tuossa salitoussa, mutta toivottavasti ensi kesällä en oo enää noviisi. Että mentäis eteenpäin. Ja lopettais Emiliakin sen pääaukomisen, että se on ainut Suomen mestari tässä talossa. Kohta meikäläinen on sotilaspenkin Suomen mestari. Näin se vaan on. Ja hei, tilaajat. Minkä värinen seinä tähän meikäläisen mänkeiviin sopisi? Tuohon tulee siis semmonen ruskea nahkasohu. Nyt mä paljastin sen. Ja tuo TV-taso vaihtuu. Ja tulee vähän isompi telekkari. Ja pleikkari vitoon. Sillä on hyvä tykittää. Kuinka moni muuten meinaa ostaa pleikkari vitos? Kommentoikaa tähän, ostatteko. Mutta lähdetään tekemään vielä fitnessruoka. Mä näytän, kun tehdään vartissa, tehdään tuota oikein kurmea ateria. Nyt kun on boksit valmiina, ruvetaan tykittää ruokaa. Ihan ensimmäisenä aina punnittaa makaronit, että on sopiva määrä. No tuossa ei ole ihan riittävästi vielä. Oman firman jauheliin. Parasta. Ja aina alle 10%, muistakaa. Enkö mä sanonut, että menee vartti? Nyt on mennyt minuutti 30 sekuntia. Lisätään vähän tehoa, niin saadaan varmasti alle vartti. Tai toivottaa ainakin. Tunnelma on kuin kokkisodassa konsanaan. 6 minuuttia mennyt aikaa. Anna mennä, Niko. Meikänä ne olis pärjännyt kokkisodassa kyllä. Sitten heitetään suolat. Noin. Maustaminen on ihan sallittua näissä fitnessjutuissa. Paprika maustetta. Siellä ne on. Oisin kerinyt 15 minuuttiin, jos en olisi kaivannut puhelinta taskusta, eli itse asiassa kameraa, sulla on tarkkoja. Tasan 15 minuuttia. Huhhuh. Kokkisodan voittaja on Niko Halonen. Ei ookka. Ei saanut 15 minuuttia. Meni muutama sekunti yli. Voi perhana. Ei muuta kuin kiitos, kun katsoit video. Nähdään seuraavalla videolla. Onko Lemmillä mitkä sanottu? Ei ole. Hei. Me lähdetään lenkille. Ja hei, hyvää syksyn jatkoa kaikille. Tai no talvihan taitaa tulla, mutta joo, ei mulla muuta. Heippa!